Terve! Eli tosiaan myynnissä tämmönen Electroluxin Assistent. Tätä myydään niin kuin yleiskoneena, mutta tätä ollaan meidän taloudessa käytetty niin kuin taikinan teossa apuna. Eli ensinnäkin halutaan laittaa se taikina sinne sisään. Niin meidän pitää nyt löysätä tätä näin, että se mahtuu se taikina sinne. Näin, poistetaan tää koukku. Näin. Eli nyt jos mulla olisi taikina, niin mä laittaisin sen taikinan nyt tänne. Okei, nyt se taikina on siellä, niin laitetaan tää koukku takaisin. Näin. Sitten tää yläosa laitetaan tähän koukun yläpäähän näin. Ja niin, että se naksahtaa. Näin. Ja sitten tää on hyvä laittaa tähän keskelle tää koukku. Näin. Ja sitten kiristetään vähän tästä ruuvista. Noin. Nyt ihan se taikina, jos olisi siellä, niin nyt me voidaan laittaa tää kone käyntiin. Eli tässä on manuaaliasetus ja tässä on erilaisia asetuksia. Voi laittaa kovemmalle. Tää on niin kuin aika minuuteissa. Sitten voidaan säätää tästä näin vähän nopeutta myös. Eli tavallaan tää masina tekee sen työn, että tää pyörii ja se taikina on siellä ja sitten se taikina tulee sitten valmiiksi täällä. Eli helpottaa esimerkiksi niin kuin leipomisessa tää laite. Näin.